Täti on varmaan kato YouTubeen laittaa sitten. Hän on pyydikäs. Mitä? Älä! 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 Älä tee mulle mitään! Eikä. Oho, se oli... Eiku jaama, mutta se oli niinku ihan vaan perussavu. Mitä mä sanoin sitä perseilystä? You were a little out of line up there. Kissat menee oikealta puolelta. Kato sitä. Confined space, tää. Hazardous atmosphere. Check oxygen level before and during entry. Täällä voi tukehtua. Okei. Sinne vaan. Mut mulla on se naamari. Sulla on naamari. Jos mä laitan, sen. Jos mä laitan sen. Jos alkaa kaasua tulee, niin pistä se. Ei käy niinku viimeksi. Kerro, jos siellä on turvallista, niin... Lukitaan ensin sinne. Sergeant, is that you? Uh-oh, vartija. Joku puhuu. Mä tuun perässä, mua alkoi pelottaa. Yes. Who's there? Okei. Hui, kun jäskät! Tässä on muuten toi korjauspotti, mikä voi antaa meille bioenergiat. Mennään sit kattoo. False alarm, I guess, no niin. It was just the wind. Mä voisin tutkia tätä eteenpäin, kun sä otit oikein. Mä löysin varastohuoneen, jossa on paljon kaikkea kivaa. Se oli siitä ensimmäisestä mutkasta vasemmalle. Haluatteko sitä tulla luuttaamaan? Joo. Joo. Tuonne pitää, täällä tuolla on WC, niin sinne pitää tiputtautua. Niin tutkitaan vaan aika nää paikat täältä. Joo, tänne näin. Täällä on Kepkanin ammuksi. Siinä niin. Joku on tiputtanut lattialla. Oi oi oi. Täällä on risteilyohjuksia. Ei mahdu mun aseeseen. Rakettia. Ja asepäivitys. Mä otan haulingon kudit sitten. Tässä on rakettia lisää. Recoil. Se olisi rynnärissä tosi jees. Ai no mä en sillä lailla käytä noita... Tai no, totta kai mä joudun käyttämään, mutta... Mieluummin, että mä en single shottia käyttäisin, mutta... Toi vois olla aika kova sun pistoolissa muuten. Ei kun... Kato, sehän nousee aika paljon se. En mä tiedä, tää on aika tuntuika. Tää normaali on tämmönen... Mä voin ottaa kyllä rekyylin modifikaatio mun haulikkoon, että... Se on automaattihaulikko nimittäin. Otan vaan. Jees, siinä on raketteja pöydällä muuten. No, otetaan sitten. Rockets. Eli se on ilmeisesti ilmaa kevyempää kaasua, niin se nousee ylös. Okei. Okay. Lyönkö tämän? Joo. Sopii mulle. Joo, kokeillaan vaan. Eli... Yksi jää tänne ja laittaa ton päälle ja muut juoksee karkuun. Mahdollisesti 99871. Mä voin antaa sulle hazmat suitin. Joo, no siis te todennäköisesti tarvitsitte sitä enemmän. Mä epäilin. Okay. Ja mulla on semmoinen epäily, että tää peli on suunniteltu sillä, että tää on turvallinen paikka, mutta kaikki muut paikat ei ole. Niin just. Tai se, että se on just päästään kaasua siihen, missä vartijat on, koska tää on tietoinen peli. Jos haluatte luottaa tähän arvioon, niin mikä... Niin mä voin työdä ton koodin tohdon. Mutta mä varoitan, mulla ei ole hirveän hyviä muistikuvia näistä kaikista tasoista. No mennään vähän kauemmas. Okei. Ready, go. It just released poison gas into the lower levels. Uh-oh. Find a hazmat suit or get out of there. Uh-oh, boys. Oh, well, you asked that. Yeah.
Okei. Niin Henksillä on se ainoa AS-matsuit, eikö niin? Joo. Siinä varastan vieressä sitten joku robotti tai joku. Se oli ihan huoltorobotti. Ei täällä muuten, täällä ei muuten oo ketään. Tässä hankarissa. Tää on ihan clear. Joo. Mitäs nyt tapahtui sitten? Miten me saatiin tulla aikaa? Mä en tiedä, toivottavasti se menee niitten makutiloihin tai johonkin. Täältä ainakin joo tulee hirveästi vihreitä. Toivottavasti ilmastointi työntää sen nyt johonkin ikävään paikkaan. Mut hei, tossa olisi tikkaat ylös. Ja ovi tonne kontrollihuoneeseen tai joku mikä toi on. Tämä Star Wars droidi sound. Jep. Check. Imperium. If you need access to flight control, please see Tech Sergeant McKinney. McKinney pitäisi löytää, sen on koodit, millä pääsee pois. Tuossa on muuten tietokone, minkä voit hakkeroida. Ai niin, ja muistakaas, tässä on kaksi nappia. Okei, mä avasin ton noin luukun tosta. Täällä on kamerat. Oi. Kamera 1, elevator. Skillejä pitäisi varmaan taas pistää. Turret status enemies. Ja mulla on sitten mapilopikkiä jonkin verran. Ja... Hieno homma. Mulla on Advanced Electronicsissa ja Lockpickissa. Aika perustaistelutaidot muissa. Mulla on Low-Tech Masterissa. Se on hyvä, jos sä hakkaat esimerkiksi tällä patukalla, niin... Mä ajattelin jo olla semmonen niinku... Että jos tulee sellainen tilanne, niin... Pääsee sekopää... Niin. Kun mun sekopäistä menee päälle vaan, niin... Tuo pistää ballistic armoria ja sitten menee... Niin, kun tää on non... Tätä pidetään non-litaalina, tätä Nokia nuoriso-ohjaajaa. Okei, mä laitoin... Yks lapsi on tapettu, että... Tuolla... Meidän yläpuolella olevalla helikopterin laskeutumisalustalla niin turretti pisti pari meidän, mä aloin tässä sen niin kuin enemies, niin se tappoi pari vihollista sieltä. Mut mitä nämä napit on? Painoin, toinen ei toimi ja toinen avasi ton noin ton luukun tossa noin niin lentokannessa. Okay. Mut meillähän on täällä oikealla tää Flight Control Text 2. Mennään tsekkaan. Mehän voidaan ottaa se rynnäkön. Tää on lukittu. Okei, se on. En saa. Tää on täällä on plot armor tällä ovella, eli me tarvitaan tähän key tosiaan joltain sitä McKinniltä. No, your nano key ring doesn't have a right code. Eli se täytyis varmaan parakeista löytää se tekniikko, jolla on koodi. Parakit, okay. Jotka me ehkä juuri äsken kaasutettiin. Okei, lopennaan vaan sinne alas. Joo. Yes. Blood siinä armor! Blood armor, bitch! Paus, siellähän niitä on. Ei oo ketään vasemmalla. If it's really dead, one of us is going to get a promotion. Miettii ylennystä. Yksi on koneella vasemmalla, kolme on kahvipöydässä oikealla. Eli tästä jos heittäis kaasukranaatin tonne kolmelle ja tekis sitten rynnäkön, pamputtais ne henkiltä. Kuulostaa hyvältä, mä voin olla pamputtaja. Mites toi tossa vasemmalla sitten? No mä voin hoitaa sen vaikka. Se on selin, okay. Niin se ei varmaan huomaa. Se varmaan kattelee pornoa. Okei, mä heitän kaasun tonne oikein. Tää oli kaasuryhmä entry. Menikö se? Ei, mä painoin väärää nappia. No mä heitän tohon kaasun. That's the one. Tough day. Sergeant, nice work. Se meni päin vittua se. Peruskaasuryhmä. Yes. Älkää luutakko mun takavaa, älkää luutakko. Mulla on jonkin verran tranquilized trattia. Antakaa sen kaasun lähteä pois. Yes. Se meni vähän päin pyllyä, mutta se onnistui silti. Joo, painoin väärää nappia. Tässä augmentaatiota meillä nyt on. Subdermal, ballistic protection.
löytyy kypereistä. Eli F3 kun painaa, niin se alkaa vähentää vahinkoa, mitä saadaan. Häksätään täältä vähän koneita. Okei, mä löysin luettavaa. MJ-12 on Hongkongissa jossain jonkinlaisessa vallassa. Niillä on acoustic gunfire sensoreita Hongkongissa, ja jos siellä äänekkäästä ammuskelua tapahtuu, niin niin poliisi tulee välittömästi paikalle, eli näin edespäin. Niin menikö sä ilmanvaihtokanavia pitkin? Se on varmaan tästä. Tästä pääsee varmaan sinne, mä luulen. Lukaa ammusta. Mistä tästä? Ylhä? Kuvaan joo, on tästä. Okei. Okay. Luulisin. Noni. Yes. Mitä teillä muuten lukee sinne nanokiilistassa? Meni johtamaan. Päästiin uudestaan asti. Oltais tuli alkaa kattomaan. Oho! Eikö se niinku hyökkää sun kimppuun vai onko se vaan niinku selin? Okei. On se punaisella, mutta se ei niinku näe mua ilmeisesti. Mites me hoidetaan tätä? Onks kellään EMP-granaatti? Ne on kaikki heitelty menemään. Pystyykö sitä mitenkään häksään tai jotenkin? Onko se mahdollista tässä pelissä? No pitäis löytää semmonen terminaali, mikä sitä tosiaan nyt tässä. Ah, niin se ei pysty tällään niinku... Joo. Eipä siitä, siis ellei ovea saada, iso ovea aukasin jostain, niin eipä siitä meille harmia oo. Mä vähän pahoin pelkään, että se aukeaa jossain vaiheessa. Niin. Tietysti mä voin Gepkanilla ampua sitä, mutta... Kepka niin voi siihen itse asiassa olla ainoa mikä tehoa, tai sillä sen saa tuhottua siis useamman. Okei, okay. No mä tuun sinne onks teillä listaa tosta, että mikä teillä on, mitkä nanokiit teillä on? Ootas. Tehdäänpä niin, että tuu tänne hänet. Aho. No, tulee se tolleen. Sitä tontit. Mä käyn vaan kyykkyyn, niin mä hyppään teidän yli. Joo, ei. Niin. Tai sitten... Okei, mikä on sun? Tai sitten täältä, niin... Tuu tänne vaan, kato. Tuu henti tänne vaan, niin tehdään sellanen vaihto tuolla. Joo. Joo. Tää on vaan vähän ikävä, kun... Mitä? Se on elossa. Äkkiä siellä! Tää meni tosi hyvin. Ihanaa. Mä oon aina joka selvisi henki. Okei, onneksi. Räjähtikö se? Joo, se räjähti. Joo, mä tuun hakee mun kamat, niin... Joo, sama. Joo, mä en luuttaa tätä. Tosi, täällä on vaan yksi teidän ruumiista. Mikä tää, kun mä räjähdin palasiksi? Aa, niin joo. Noin, palottelu surma hoidettiin. Palottelu. Ei muuta kuin olkapäät perseelle vaan, vai miten se menisi? Perseet olalle. Ihan niinku... Siis mitä? Ammut Gepkanilla tonne seinään ja... Ei mulla oo Gepkania. Missä on Hengsi? Mä en tiedä. Ai siis Gepkanilla? Tänne parakeissa seinään, että avataan noi niinku... kaapit täällä. Täällä. Ai niin täällä? No kyllä sielläkin oli yksi. Okei. Okay. Monta Gepkania ammutti sulla? 7. Ihan tarpeeksi. Kahdella toi pitäisi onnistua. Tai yhdellä ja sitten avaa. Voi suihkussakin avata, että jos sais ton noin. Joo. Noi. What? Kyllä se ainakin pari sieltä. Joo. Hyvä. Se pystyy tekemään tälläin, mitä helvettiä. No, tää on immersiivinen simulaatio. Täällä on pokaali ja pistooli. Nyt löytyy nanokii. Flight Control Dex Code.
Loistavaa. Okei, sitten niinku security keypad on the elevator. 989 koodi. Tami, tsekkaan tää. Kato, missä tossa henksi. Oota hetki. Mä tuun ryöstää henksi. Rahat tänne. is that a knife? This is a knife. That's not a gun. This is a gun. Me tarvittais vaan niinku itseessä... Täällähän oli näitä Minecraft-palikoita. Se oli toinenkin Minecraft-palikka, eli pistetään siihen paketteja, että mennään... Niin. Ensimmäisiä immersiivisiä simulaatioita, missä on voinut pelaajat tehdä omat ratkaisunsa. Mä mietin, miten me päästäis tästä eteenpäin, mutta se olikin itseessä, että... Mulla on toinen Minecraft-palikka. Että niin, se voi räjähtää auki sen kaapin, missä se on, se koodi. Mä siihen tarvii toisen tässä. Nice. Se saattaa mennä katolle. Onko se sitten, että sieltä pääsee niinku tänne? Koska sen... Mä en jostain... Tarviiko sen toisen? Pysty kiipeä... Ah, nyt mä pääsen. Noniin. Mä vilkasin, joo, sun kattu. Mene vaan. Oliks täällä asejärjestelmät? Oliko ne suljettu? Ne on niinku... Joo, ne on niinku vihollisia. Ei vaan. Mä ajattelin, joo, Henrikalta mennä ennakkoja ylös. Mä löysin Kepkanin myös itselleni. Työntyy vähän liikaa nyt eteen. Nää on ollut tuhmia poikia täällä nää. Ja täällä on itse asiassa laatikkoja kantaina miekkoja. Oi joo! Mä haluan. No vittu! Eikä. Mä voin tiputtaa teille tuolinkin. Tulee. Tota on vaikeeta. Mä voin tiputtaa teille koripallonkin. Ei jumala, tää on... Mitä tää on? No. Mä voin tietysti ottaa ne miekat mukaan ja tuoda ne sulle sinne alas, jos se on. Otos nyt. Kyllä mä... Kun tähän on ryhdytty, niin kyllä se vierään loppuun asti. Tai sitten ne... Otos hetki. Jos mä tiputan vaan sulle miehen. Fuck. Joo, se on oikein hauskan näköistä täältä ylhäältä katsottuna. No niin, hei. Okei, nyt mä näen Ramin kamerasta. Joo. No. Näet, kun mä juon uutta täällä. Eikö mä mä tipahdin nyt alas. No, mulla on miekka sulle. Okei. Bioenergia kannattaa tästä potista muuten. Täällä näin. Mistä? Varokaa, robotti! Robotti! Onks sä toinen robotti? Rocket. Oh shit! Mä ammun tota Rocket-kepkanilla. Mä ammuin sen kanssa. Niitä olis muuten tullut kaksi. Jos ei me oltais hoidattu sitä yhtä. Hei, kumpi teistä haluaa miekan muuten? Se ei ole sitten ruuminen päällä. Se löysi meille exitin. Täällä kääräpä sitten pörrää. Ai että, näin sinä käy. Tota, ongelmia. Näin, niin justi se. Haluatteko te hyvät vai huonot uutiset? Meillä mulla ei multituuleja tohon. Tarvitsi kaksi multituulia tohon sähkön poistamiseen. Mulla on multituuli. Kaks. Anna mulle, niin mulla on advanced. Tasolla se taito. Nikola siellä murhaa lapsi. Nyt se on työ hoidettu loppuun. Sitä... Okei. Täytyy sitten Hongkongista ostaa lisää multitukeja. Okei. Noin. Nyt tässä ei ole enää sähköä. Yeah, let's go. Let's go.
Epilepsiavalot. Joo, epilepsiavalot. Epilepsia oksentaa vaan. Ei! Sun kannattaa crouchata siinä. Varo niitä ovia. Hanks was smashed. Ainoa nappi, mikä toimi, oli alaspäin. Ja me ollaan Hongkongin marketissa. Hong Kong! Joo, tää on tosiaan... Tää on taas siviiliin paikka, että älkää nyt menkö tappamaan kaikkia. No, mitä? Mitä sä teet siellä hississä? Tästä pistää aseet pois, niin me ollaan ihan sivistyneessä paikassa. Tässä vaiheessa mä haen lisää juotavaa, ei tätä selvänäköistä. On muuten ihan hyvin niin kuin nyt toiminut. Mikä on jollain yllättävää. Mitä sä teet? Jep, mä lockpikkaan ihan paikan tästä. Oo! Oh! Nyt löytyy aseita. Täällä on miekkoja. Täällä on miekkoja ja batoneita ja lockpikki. Tepatan semmosen baasin ja rikon sen. What? Hand painted China, very authentic. Do you want to do business in Wang Chai? We already have an arrangement with the Luminous Path. Do you want to do business in Wang Chai? I'm a Ricky. I will not. Please, we're having a discussion. News of Triad Wars. Red Arrow versus Luminous Path. Yeah. Triad Wars. What do you think of the Luminous Path, Triad? Cowards, soon to be gone. They have to steal weapons because they have lost the traditional arts. What kind of weapons? They murdered the Red Arrow leader to get the sword he invented. How do you invent a sword? It uses modern technology. I pay the Red Arrow even though the Romanus Pass compound is 50 meters away. Nyt alkaa teki sille... Mä en nimittäin näe niitä... Watch your intellect. Niitä tuttua... Vastaus vai? Okei, tässä on vaan, että what do you think of Red Arrow Triad? What do you think of the Red Arrow Triad? Täällä on Red Arrow Triad. All of Wen Chai in a few weeks. You sound certain. Triadia, the fighting is not going well for the Romanus Path. Ei ilmeisesti tykkää toista. A small matter to discuss. A disturbance in the tea house. Can you overlook? No injuries, only a prank. 100. I have 55. What the fuck? My own business. Stay out of my way. Are you looking for trouble? Two? I saw you watching. Keep your mouth shut. I do not recognize you. Do not risk entering the VersaLife Corporation until Tracer Tong has deactivated your kill switch. Aha. I will give you your instructions at the appropriate time. Tää outo hakkeri. I cannot make deal with strangers. Oli jossain Eastissä se objekti. Okei. Okay. Yes. Muistatteko te, ketä me etittiin täältä? Tän naisen ympärillä on kärpäsiä. Ja sillä on puku päällä. Vielä come to China. Mitä? Hei lapsia! Nyt äkkiä taso vaihto. Se oli mielenkiintoinen keskustelu. Hei, tää tulee joku miekkojen kanssa. Mitä nää, mitä nää tekee? Täällä on miekkotappelu. Vai mitä nää tekee? Joo. Treenaako nää vai siis, hä? Tää on joku... Täällä on miekkotappelu. Joo. Mennäänkö osallistumaan? Joo, siitä vaan. Meidän jengi on kovempi. Nice. Mä
mäkin otin miekan. Riot. Luminous bad triad member. Jos täältä niinku sulla vakavasti johtaa, niin sitten ei kata mua valita kyllä. Täällä on poliisi. Mikä ihme, mikä Saints-Row-jengi tää? The triads are foolish to cling to the traditional weapons. Saints on täällä. Jep. These were gonna trash. Third Street Saints. Joo. Oh, lockpikki löytyy täältä. En ammu kai Chinese mini. Aa, mä löysin kaasukranaatteja. Oi oi. Ja lockpikin. Chinese military police. My brother's name is Paul Denton. I heard that he was a frequent visitor to this compound. Do you know him? The Romanos part is close to Guaylos. Paul is no friend of the West. My name is Gordon Quick. I know your brother, but you are not him. They say you are royal to Unatco. I was, before Paul showed up in New York. A day later, I was helping the NSF. You want me to take your word? You are in Hong Kong now, and we are businessmen. Paul earned our trust by working with us. I don't have time for games. No games. We would like another ally like Paul. The Triads are at war. Okay, that thanks to a woman named Maggie Chow. A sword was stolen from the Red Arrow Triad. And Miss Chow started the war by blaming us, the Romanus Path. Why is one sword so important? Oh. It is an extraordinary sword called the Dragon's Tooth. Okay. Nanotechnology developed by the Red Arrow's former leader before he was murdered. We know that Chao is a Raya, but we have no proof. I'll go speak to her, but first I need to find a man called Tracer Tong. I need his help. Mr. Tong deals with businessmen, not beggars or strangers who might be spies. Chao lives at 1313 Tonochi Road. Mikä toi jappa teiltä? Find and examine that sword. It is the evidence we need. I'll help you against Miss Chao, but then I'll need to see Tong or I won't be your ally for more than about 12 hours. Mikä toi jappa tehut ääni oli? Toi oli Paulin kaveri. Tääkentä kaveri tässä portilla. Ja se värväs meidät, meidän täytyy joltain Mäkkiä Kouta. Tosiaan se on varastanut jo miekan ja meidän täytyy hakea se miekka takaisin. Notchy Road, 1313. Eli lännessä. Okei.